Tervetuloa Duodekimin kimppakyytiin. Mika, moi! Moi, Kari! Kiva nähdä taas! Samoin! Miten menee? Kiitos, mikä tässä kevättä, aurinko sitä kevättä odotellessa. Juuri näin! Ja siitä me aletaankin puhumaan. Nimittäin kevääseen valitettavan monella liittyy allergiaoireet. Voiko jotenkin ennakkovalmistautua, että allergiakausi menisi mahdollisimman hyvin? Voi, ja voi montakin asiaa tehdä. Ensin lähdetään siitä, että milloin se sinun allergiakautesi on. Joo. Tunnistat sen, onko se kevät, siitepöly, joka liittyy koivun ja leppään, joo, vai onko se sydän, kesä, joka on heinäkautta. Okei, eli keväällä puut, toisin sanoen koivu ja leppä, ja sydän, kesällä heinät. Kyllä. No niin, sitten kun tiedetään tämä, niin miten räätälöidään potilaalle mahdollisimman hyvä hoito? Räätälöidään se niin, että potilas ymmärtää, että hänellä on niin kuin kahden tyyppistä oiretta. Hänellä on, joo, nopeat oireet, jotka johtuvat pääosin histamiinista. Ne tulee siitä, kun se siitepöly tulee nenän lemakalvolle, vapautuu lopulta histamiinia. Se laittaa sen pärskimään, aivastelemaan, nenän kutiamaan, silmät valumaan. Se on nopea oire ja se hoidetaan antihistamiinilla. Histamiini hoidetaan antihistamiinilla nopeasti. Kyllä. Kyllä. Sitten sulla on toinen oirekokonaisuus, joka on varsinaisesti nenän tukkoisuus, joka kehittyy päivien ja viikkojen kuluessa, joka vaikuttaa sinun nukkumiseen, voi vaikuttaa sinun astman tasapainoon, monen asian. Joo. Se on limakalvo-ongelma, siihen tarvitaan kortikosteroidi nenään paikallisesti hallitsemaan sitä. Nyt kun puhutaan valmistautumisesta, joo, niin sä haluat nimenomaan aloittaa sen nenän kortikosteroidisuihkeen ennen sen oirekauden alkua. Aivan. Koska sillä me hoidetaan se limakalvo etukäteen jo kuntoon, että se ei odota siellä räjähtävää reaktiota siitepölyn kohdatessaan. Ja tää on nyt tärkeä tieto. Elikkä kortisonit suihkeena nenään pari viikkoa ennen kuin siitepölykausi alkaa. Joo, viikko-kaksi. Joo. Ja miten tarkkaa, jos nyt ajatellaan vaikka ihmistä, joka saa lepästä oireita, niin onko se kutakuinkin sama aika joka vuosi aina? Se on aika pitkälle sama aika. Parhaimmillaan leppä kukkii jopa helmi-maaliskuun vaihteessa, mutta yleensähän se on siellä maaliskuun lopulla, huhtikuun alussa. Koivussa huhtikuun lopulta, toukokuun alkuun, vähän vuodesta myös säistä riippuen, ja heinissä taas kesäkuun alusta juhannukseen, jos se on sillä välillä. Eli se oirekausi yleensä on aika lailla katsottavissa kalenterista. Okei. No entäs silmien hoito? Silmien tarvitaan niillä, ketkä on tosi herkkiä silmistä, joo, niin ehdottomasti silmätippa. Ja se voi olla joko tällainen syöttösolu, vakiinnuttava, stabiloiva tippa, tai se voi olla antihistamiinitippa. Joo. Ja nämä toimii saman tien, niin näiden kanssa ei ennakoida. Näitä ei tarvitse ennakoida, kuten ei tarvitse ennakoida antihistamiiniakaan. Okei. Ainoa mikä ennakoidaan on nenäkortikosteroidi 1-2 viikkoa ennen. Antihistamiinit ja silmätipat tulevat käyttöön, kun on riittävästi oireita. No niin, tämä oli hyvin, hyvin hyvällä tavalla selkeyttävää. Mika Mäkelä, kiitos, että kerkäsit taas meidän kyytiin. Kiitos, Kari. Ja hei! Kevättä odotellessa, voikaa hyvin. Moi moi! Moi.